Voi tuhannet tukiliivit, arvoisat kuulijat. Tänään meillä vuorossa on tietoisku tornadoista. Meillä on ainutlaatuisia omakohtaisia kokemuksia, joiden perusteella myrskyjen mekanismit ovat nimenomaan meille helposti tuttuja. Ensimmäinen asia liittyy siihen, että jos päällä on märkiä vaatteita, niin aika äkkiä tulee kylmä. Se johtuu siitä, että kosteuden haihtuminen kuluttaa lämpöä. Sen käänteisilmiö on, että kosteuden tiivistyminen puolestaan vapauttaa lämpöä. Saunassa ilmenee hienosti tämä jälkimmäinen asia. Siellä nimittäin energian lähteenä toimiva kiuas muistuttaa kovasti aurinkoa luonnossa. Aurinko haihduttaa kosteutta, joka pilvinä ilmakehään sitten siirtyy, ja kun nuo pilvet kohtaavat viileämpiä ilmamassoja, niin niissä oleva kosteus tiivistyy pisaroiksi, toisin sanoen alkaa sataa, ja nyt aina kun se kosteus tiivistyy pisaroiksi, sama määrä lämpöä vapautuu kuin mitä kului siihen kosteuden haihtumiseen. Tämä lämmön vapautuminenhan meillä lauteella tunnetusti on aika piinaavakin kokemus. Siellä tulee kova hiki, jos löylyä heitetään. Ja nyt se hiki oikeasti on tuota tiivistynyttä kosteutta. Ja meidän viileä lihainen massamme toimii siellä nyt sitten tällaisena viileänä ilmakerroksena. Se kosteus tiivistyy meidän ihollemme. Ja olennaista on siis se, että aina kun kosteus tiivistyy, sama määrä lämpöä vapautuu kuin mikä kuului sen kosteuden haihtumiseen. Olemme aikaisemmin käyneet lävitse trooppisia hirmumyrskyjä, ja nyt täällä tornadojen maailmassakin on olennaista se, että tarvitaan hyvin lämpimiä kosteita ilmamassoja. Erona trooppisiin hirmumyrskyihin on sellainen asia, että ilmamassat, jotka täällä liikkuvat, ovat hyvin jyrkän lämpötilarajan erottamia. Ja nimenomaan niin päin, että alailmakehässä, täällä on siis maanpinta täällä kuvan alareunassa, alailmakehässä lämpimän kosteiden ilmamassojen päällä olevat kylmät ilmamassat, niiden rajapinta on jyrkkä. Toinen tärkeä asia tornadojen synnyssä on, että näissä kahdessa kerroksessa puhaltaa tuulet, parhaimmillaan jopa aivan vastakkaissuuntaisesti, mutta sekin riittää, että ne ovat huomattavan paljon eri suuntaisia. Silloin kun ilmamassat ja tuulet sijoittuvat tällä tavalla, on hyvä mahdollisuus, että alkaa muodostua tornadoja. Kaikkein kuuluisin alue, missä tornadoja muodostuu, on Yhdysvaltojen preerioilla, eli niin sanotusti keskilännessä. Ja olen tähän piirtänyt kartan, jossa siis tämä meille arkisesti tuttu asettelu olisi näin päin, mutta nyt saadaan tästä vähän tämmöinen niin kuin egyptiläisten hieroglyfien tyyliin muotoiltu versio. Meidän kuvassamme Meksikonlahti sijaitsee tuolla, Yhdysvallat täällä, ja Yhdysvaltojen länsi- ja luoteisosissa siellähän on kalliovuoret. Tällä alueella nimenomaan on hyvät olosuhteet tornadojen muodostua, koskapa tuolta Meksikonlahdelta sieltä tulee hyvin lämpimiä kosteita ilmamassoja ja vallitseva tuulen suunta täällä on täältä mereltä maalle. Erityisesti loppu talvesta tai alku keväästä täältä kalliovuorilta vielä huipuilla olevien lumi- ja jäämassojen vaikutuksesta pääsee ponnahtamaan näiden lämpimän kosteiden ilmamassojen päälle hyvin kylmiä ilmamassoja. Ja nythän tästä meidän kaavakuvastakin hienosti näkyy, että siellä on selvästikin tällaiset vastakkaiset tuulensuunnat. Kun tällainen vastakkainen tuulensuunta tuonne pääsee asianomaisiin kerroksiin käsiksi, niin siihen rajapintaan alkaa muodostua pyörteisiä rakenteita. Tällaisissa timelapse-videoissa, joita nyt vaikkapa YouTubesta mukavasti löytyy, niin saadaan hyvin näkymään
Tämä tämmöinen pyörteinen vaakasuorassa pyörivä kääretorttumainen pilvi järjestelmä ei paljalla silmällä sieltä ole mahdollista havaita, koska nämä liikkeet ja muodostumiset on sen verran hitaita. Mutta timelapse-videoissa, eli nopeutetuissa videoissa, niin niissähän se sitten selkeästi näkyy. No kun tuommoinen pyörärakenne tuonne kertaalleen muodostuu, tässä kahden eri lämpötilaisen ilmamassan rajapinnassa tämä lämmin ilmamassa täältä pyrkii tietenkin kohoamaan ylöspäin. Ja nyt jos tällaisia nousuvirtauksia täällä alkaa muodostua, niin siihen tulee trooppisista hirmumyrskyistäkin meille tuttu tämmöinen itseään kiihdyttävä kehä. Ja nyt nämä jo valmiiksi pyörteiset ilmamassat tempautuvat sitten tämän nousuvirtauksen mukana pystysuuntaisiksi. Kun sieltä tällaista lämpimän kosteata ilmamassaa kerran nousee, niin kun se täällä kylmän ilman keskellä tämä kohoaminen tässä käynnistyy, siellä tietenkin kosteus tiivistyy pisaroiksi, alkaa sataa, pannaan tänne vähän pisaraa kaavakuvaan sen merkiksi, ja aina jos kerran jossakin sataa, niin silloin siellä pilven yläosissa onkin itse asiassa voimakkaat lämpöpurkaukset käynnissä, ja silloin täältä alkaa tulla entistä enemmän näitä kosteita ilmamassoja tälle kyseiselle kohdalle. No, tämän tyylinen virtausjärjestelmä ilmenee ukkospilvenä. Tähän alkaa muodostua tällainen hyvin kapea, tämä on voimakas nousuvirtaus, niin tämä on hyvin kapea tällainen patsasmainen, hienolta nimeltään cumulonimbus pilvi. Ja sitten tuolla yläpäässähän toi alkaa toi virtaus suuntautua sivuille, otetaan täältä vähän laajempi näkymä. Toisin sanoen, niin se alkaa se pilvi. Täällä ylhäällä tuo nousuvirtaus lopulta tietenkin niin sitten hidastuu niin, että mä nyt vaihdoin vahingossa vähän kynän väriä, mutta täällä keskellä se nousee kaikkein voimakkaimmin ja sitten tuolla sivuilla, niin täällä ylhäällä se alkaa se lämpötilaero tasaantua ja niin se sitten suuntautuu tänne sivuille. Ja nyt me nähdään, että tästä tuleekin tällainen niin kuin V-vartalon muotoinen pilvijärjestelmä ihan selvästi, tuommoinen niin kuin sienimäinen. Vähän niin kuin jostain ydinräjähdyksestä peräisin oleva valtava keko. Ja tämä koko järjestelmä nyt sitten tässä on jo niin kuin valmiiksi semmoisessa pyörivässä liikkeessä. Tästä käytetään nimitystä supersolu tämmöisestä valtavasta ukkospilvestä. Se on todella ihan niin kuin joku mörkö, kun tuommoinen supersolupilvi alkaa hahmottua. Ja tämä muodostuu hyvin nopeasti. Jos meillä on kirkas taivas, voi olla, että jo puolen tunnin kuluttua siinä on massiivinen supersolu. Että se on niin voimakkaasti itse itseään ruokkiva tämä kyseinen järjestelmä. No tästä tuli itse asiassa aika näköinen. Vaikkapa Wikipediasta muuten löytyy aika kivoja kaavakuvia siitä, että miten tämä pyörän rakenne tuossa rajapinnassa niin kuin johtaa tuohon supersolupilven muodostumiseen, ja mä nyt sitten itse piirsin tällaisen ikään kuin valmiin lopputuloksen, jossa on nyt pari sellaista yksityiskohtaa, mitä tuosta äskeisestä piirroksesta ei välttämättä tuossa tullut ihan nähneeksi. Nyt tilanne on sellainen, että täällä pohjoisella pallonpuoliskolla nämä yleensä liikkuvat lounaasta koilliseen, nämä tämmöiset supersoluukkospilvet. Ja se nyt on siis yksittäinen, joskin valtavan suuri ukkospilve. Myrsky, joka liikkuu lounaasta koilliseen, ja tämä kokonaispilvijärjestelmä menee semmoista 50-100 kilsaan tunnissa. Ja nyt siellä sitten on mahdollisuus, että sinne muodostuu niin voimakkaita nousuvirtauksia, että ne sitten ulottuvat aina maan pintaan saakka. Supersolupilvessä tornadojen muodostumisen mahdollisuuteen aina viittaa se, että jos tuolla ylälipan alapinnalla on tuommoisia pyöreähköjä, pilvipallosia, niistä käytetään nimitystä mammaattuspilvet. Ne on suomeksi utarepilvet. Mammaattus, se viittaa maitorauhasiin, niin kuin utareet, siis lehmällä on utareet, eli maitorauhaset. Pilvijärjestelmän
takareunassa usein on hyvin voimakkaita syöksyvirtauksia alaspäin. Sieltä tietenkin kylmä ilma myöskin pyrkii tänne lämpimän ilman alapuolelle. Et aina jos on voimakkaita lämpötilaeroja kahden ilmamassan välillä, niin siellä on sekä nousevia virtauksia että alaspäin työntyviä virtauksia. Ja nyt tämä alaspäin työntyvä ilmamassa pakottaa puolestaan taas nämä lämpimät ilmamassat entistä voimakkaampaan nousuun. Tyypillistä on, että juuri ennen tällaisen tornadopyörteen muodostumista täältä supersolupilven pohjasta ilmaantuu tämmöinen pieni, hyvin rankkoja sateita synnyttävä pieni tämmöinen pilvikieleke. Kyseinen kieleke tornadotutkijoiden slangissa tuntee nimen kahva, eli handle. Ja nyt jos tämmöinen handle näkyy, niin silloin sitten jo siinä viritellään kovasti Doppler-tutkaa valmiiksi, eli semmoista säätutkaa valmiiksi, että sitten ruvetaan seuraamaan siitä handleista yleensä tuonne lounaaseen päin, niin sieltä pilven pohjasta sitten tämmöinen suppilo, eli funnel, alkaa sitten työntyä alaspäin. No kun se sieltä alaspäin työntyy, niin se lopulta osuu maanpintaan ja se, siinä vaiheessa sitten niin se pilvipyöre tempaisee mukaansa kaikkea tavaraa, mitä täällä maan pinnassa on. Että se ei sitten enää ole pelkkää vesihöyryä, vaan siellä lentelee kaikkia sellaisia pieniä esineitä, niin kuin traktoreita, rekka-autoja ja omakotitaloja. Joukossa voi mennä joku lehmä ja ihminenkin. Kovaa peliä Bostonissa siinä vaiheessa. Yksittäisestä supersolupilvestä voi samanaikaisesti työntyä useita tornadopyörteitä alas ja ne voi porukalla suorastaan siellä vähän tanssahdella. Nämä on tavallisesti aika selvärajaisia pieniä, muutaman 10 metrin halkaisijaltaan nämä tornadopyörteet, mutta kaikkein suurin tavattu pyöre on ollut halkaisijaltaan 3 kilometriä. Että se on sitten sitä luokkaa, että eipä siinä nyt millään pääse karkuun, eikä näitä nyt ylipäänsä voi siis karkuun päästäkään. Että nämä nyt huitelee sitten tyypillisesti semmoista yli 100 kilometrin vauhtia, se heiluu täällä sitten maan pintaan nähden tämä tämmöinen tornadopyörre. Mutta 3 kilometrin halkaisia on ollut noissa suurimmissa tornadoissa, muistaakseni Oklahoma Cityin se iski. Oklahoma kaiken kaikkiaan on Yhdysvalloissa se eniten näistä tornadoista kärsinyt osavaltio. Ja sehän on tuolla sitten juuri tuolla keskilännen preerioilla. Tuulen nopeudet 5-kategorian tornadoissa ovat tyypillisesti yli 300 kilometriä tunnissa. Ja silloin tietenkin mikä tahansa pikku esinekin on hengenvaarallinen, kun se sillä vauhdilla liikkuu. Myös trooppisissa hirmumyrskyissä usein sitten esiintyy itse asiassa siellä sen trooppisen hirmumyrskyn, joka itsessään, siis että se on ihan eri asia nyt kuin nämä. Mutta jos olet trooppiset hirmumyrskyt jo opiskellut, niin kun ne ovat halkaisijaltaan valtavia myrskyjärjestelmiä, niin siellä kuitenkin sitten yksityiskohdissaan monesti niissäkin sitten liikkuu tällaisia yksittäisiä tornadoja sen trooppisen hirmumyrskyn mukana. Että valtava on sekin. Kytkeytyy niihinkin sitten kyllä usein. Se asia, että tornadoja esiintyy Yhdysvaltojen keskilännessä, kytkeytyy polaaririntaman maailmaan. Olemme kovasti puhuneet maapallon vyöhykkeisyydestä ja olemme tulleet siihen tulokseen, että meillä kummallakin pallonpuoliskolla on 3 kappaletta niin sanottuja pystyvirtaussoluja, joissa sitten ilmamassat vuoroin kohoaa ja vuoroin laskee. Ja nyt täällä Ferrellin solun ja napasolun rajapinnassa on polaaririntama. Se sadevyöhyke, joka Suomeen yleensä päätyy juhannusaattona kello 12.28, juuri kun ollaan kaikki saatu laiturille pöytäliinat ja kuohuviinipullot. Ja sitten ollaankin loppujuhannus, pilkkihaalarit ja pipo päällä. Nyt tämä on rajapinta, jossa kylmä napailma ja sitten tämä lämmin keskileveyksien ilmamassa kohtaavat toisensa. No tässä rajapinnassahan tuulet puhaltavat vastakkaisiin suuntiin. Täällä napa-alueella on vallitsevana idästä puhaltavat tuulet ja Ferrellin solualueella lännestä puhaltavat tuulet, joten ei ole ihme, että tuossa sitten tapahtuu mutkittelua tuossa rajapinnassa. Ja näin se on nyt tuolla myös tuolla Yhdysvalloissa. Nimittäin kun täällä tämä polaaririntama
sijoittuu tänne keskilänteen, niin nyt jos tässä polaaririntamassa tällainen kylmä napailman kielke osuu suurin piirtein niin kuin tämmöisessä asennossa tänne keskilänteen, että se tuleekin se kylmä ilmamassa vielä tänne hyvin kauas etelään äsken mainittujen ehtojen vallitessa, että se hyppää vielä täältä kalliovuorten ylitse, niin polaaririntaman nämä, näitähän kutsutaan myös suihkuvirtauksiksi tässä sitten tällä kohdalla tuolla yläilmakehässä, tai troposfäärin yläosissa menee suihkuvirtaukset tässä kohdassa. Kun ne sijoittuu tuolla tavalla, niin silloin sitten meteorologit yleensä jo vähän tietävät olla hereillä, että jaha, nyt on hyvin suuri vaara, että täällä alkaa noita supersolupilviä esiintyä. No kun tässäkin sitten on kyseessä siis pyöreän rakenne, niin tornadoihin sen pyöreän rakenteen loppupeleissä aiheuttaa sitten koriolisvoima. Jos me katsotaan niin kuin sääkartta näkymänä tuollaista supersolupilveä, niin sehän on siis kohoavien ilmamassojen alue, eli matalapaine siellä ilmamassat nousee ylös. Tämä on nyt siis sääkartta näkymä tässä. Niin täältä ympäröiviltä alueelta tuulet sitten sinne ukkospilveen, jossa noita tornadoita muodostuu, niin tulevat kaartuen omalle oikealleen, mutta se imasee ne sitten sisälleen. Ja näin ollen se koko supersolupilvijärjestelmä niin kuin pyörii täällä maanpinnan lähellä tässä suunnassa. Ja sitten myös ne yksittäiset tornadot, joita sinne sitten jonnekin muodostuu, niin myös niissä on sitten ikään kuin tällaisena pienoiskoossa tämä sama pyörre. Koriolisvoimaa tarvitaan kaikkien näiden pyörteisten tulijärjestelmien syntyyn. Siinä tärkeimmät näkökulmat tornadoihin.